Terve! Tässä on Teemu Kinnunen internetmarkkinointi.fi. Sivulta löydät toimivia strategioita myyntiin verkossa ja markkinointiin verkossa. Okei, idea tämänpäiväiseen videopostaukseen lähti tästä Nordic Business Forum-lehdestä. Tässä syyskuun loppupuolella on se seminaari ja mä oon itsekin menossa sinne. Hans-Peter Sieffen kertoi täällä, että hän kehottaa yrittäjiä tarttumaan hanakasti puhelimeen sen sijaan, että he käyttäisivät tämmöisiä trendikkäitä internetmarkkinoinnin keinoja. Ja mä tuon siihen erilaisen näkökulman. Nykyäänhän Suomessa, tai itse asiassa ei ole ainoastaan suomalainen trendi, vaan ulkomaillekin on sit perinteisesti ollut tapana se, että kunnon yrittäjä on sellainen, joka tarttuu puhelimeen ja reippaasti alkaa avaa puhelinluetteloja ja alkaa soittaa ihmisiä läpi ja rummuttamaan sitä omaa viestiä ja sopimaan tapaamisia. Kysyn sulta, kumpi on tehokkaampaa? Se, että sä otat puhelimen käteen ja puukkaat tapaamisia, vai se, että sä keskityt markkinointiin? Mä puhun nyt omasta kokemuksesta asiantuntijabisneksessä ja myyn tässä omia markkinointipalveluitani. Ja mä kerron nyt, että mikä mulle on toiminut ja mikä mulle ei ole toiminut. Okei. Nyt jos mä otan puhelimen käteen ja alan soittelee, niin voin kuvitella, että 10 ehkä 1-2 kääntyy tapaamisiksi. Ja sekin on ihan hyvä. 2-3 tapaamista kääntyy kaupaksi. Mun pitää ottaa aika paljon puheluita, että mä saan nämä kaupat. Tässä tulee nyt itse asiassa 2 aika Texasin kokoista ongelmaa, kun sä lähdet asiantuntijana soittelemaan ihmisille. Ensimmäinen ongelma on se, että sä tuhlaat siinä ihan valtavat määrät aikaa. Sen sijaan, että sun markkinointis tekisi sun raskaimman työn sun puolesta, niin sä käytät aikaa juttelemalla huoneen asiakkaiden kanssa puhelimessa ja käyt paikan päällä palavereissa, ajat satoja jopa tuhansia kilometrejä ja vain ja ainoastaan huomataksesi, että tämä asiakas ei ollutkaan mulle semmoinen oikeanlainen. Ja tässä nyt oletetaan, että sä et voi ottaa asiakkaaksi ketä tahansa, kenellä on pulssi. Se ei saa olla sua ainut kriteeri. Okei. Ajan lisäksi toinen ongelma on positiointi. Ja sä oot oman asemassa huippuasiantuntija. Siis mä oletan, että sä oot asiantuntijabisneksessä, mutta nämä säännöt myöskin pätee tietyllä tavalla myös muuhun bisnekseen. Kun sä soitat, niin sun oma asemassa huippuasiantuntijana romuttuu siinä silmäräpäyksessä, kun sä soitat asiakkaalle ja esittelet itsesi. Että hei, että mä oon Teemu Kinnunen internetmarkkinointi.fi. Mä kysyn sulta, soittaako sun lääkäri koskaan sulle ja pyytääkö esimerkiksi tapaamista? Hei Pertti, täällä on lääkäri Teemu, että onko sulla ollut mitään vikaa viime aikoina? Että pistetäänkö asiat kuntoon? Ei ole kovin uskottavaa. Sä alat jopa ihmettelee, että onko toi lääkäri ollenkaan, kun se soittelee. Entä sitten kirurgi, lakimies? Mulla ei ainakaan ikinä tullut yhtään lakimies soittoa tai kirurgi soittaa, mutta hei, katsotaanko vähän sun pääkopan sisältä, että onko siellä jotakin vikaa. Ja saat vielä puoleen hintaa, jos otat nyt. Nämä ihmiset ei tosiaankaan siis soita sulle, vaan sä soitat heille ja ne ottaa isoa hintaa. Nyt mitä yhteistä näillä esimerkkeillä on, niin ottaa isoa hintaa omista palveluista, niillä on rahaa. Kato vaikka palkkavertailuja. Määrää sulle ne aikataulut. Sä et määrää niitä. He saneilee, että okei, mulle sopii tolloin ja tolloin. He määrää sen marssijärjestyksen, miten tässä lähdetään toimimaan. Ja yritäpä tinkiä jostain kirurgipalvelusta, niin sä lennät pihalle. Eli jos sä oot se, joka soittaa ensimmäisenä, niin sä et ole asiantuntija, vaan sä oot yleensä pelkkä myyntineuvottelija. Et vaikka sä kuinka sanot, että sä oot asiantuntija, niin sun käytös sanoo toista. Okei. Sä et siis määrää hintaa, sä et saa otettua omasta palvelusta sitten loppupeleissä sitä hintaa, mikä sulle kuuluu. Koska se tapa, millä sä oot sen asiakkaan hankkinut, on väärä. Okei, nämä on siis ihan vaan mun omia kokemuksia. Sun ei koskaan kannattaisi rakentaa omaa bisnestä
jonkun niin kuin puhelinarmeijan tai niin kuin oman puhelinprospektoinnin varaa. Koska sä tuulaat siis hurjaa määrää rahaa, aikaa ja ärsytät asiakkaita ja ärsytät niitä potentiaalisia asiakkaita. Sä käytät siis resursseja johonkin muuhun kuin niiden sun oikeiden asiakkaiden palvelemiseen. Ja, muista tämä. Se, kumpi löytää ensin ja kenet, niin se on hirveän tärkeä asia. Se merkkaa tosi paljon. Soittaako se asiakas sulle vai soitatko se sille ekaan? Jos asiakas löytää sut ja ottaa yhteyttä sinuun ennen kuin sinä otat yhteyttä häneen, niin sulla on joidenkin tilastojen mukaan kaksinkertainen mahdollisuus saada kauppa-aikaa. Mä oon ihan huomannut tämän saman asian ihan itsekin. Tein omaa tutkimustyötä. Okay. Mä katoin kaikki 3-4 vuoden aikana, mitä mä oon tätä yritystoimintaa tehnyt. Kaikki asiakkaat, kaikki laskutettavat jutut. Mä katoin, niin yksikään ainut menestystarina, mitä me ollaan asiakkaan kanssa saatu aikaan, niin se menestystarina ei ollut lähtenyt liikkeelle mun omasta kylmäpuhelusta, vaan sen asiakkaan yhteydenotosta. Ja yleensä asiakas oli tutustunut mun markkinointiin, käynyt mun markkinointiprosessin läpi, ja sen jälkeen vasta ottanut yhteyttä. Ja ne ihmiset, jotka kylmäpuhelun kautta on tullut asiakkaat, niin ne on ollut tosi kivuliaita ja vaatimattomia yleensä ne projektit. Toki poikkeuksiakin mahtuu mukaan, mutta trendi on ihan selkeä. Ja nämä asiakassuhteet on kestänyt tosi vähän aikaa. Okei. Sulla tulee varmaan kysymys nyt, että uskotaan, laadukkaat asiakkaat on niitä kysyntäasiakkaita. Mutta kuinka niiden määrä saadaan sitten nostettua sille tasolle, että kylmäpuhelut voidaan jättää kokonaan pois? No, se on sitten ihan oma videopostauksen aihe, mutta käytännössähän se homma lähtee siitä liikkeelle, että sä rakennat järjestelmällisellä markkinointiprosessilla sitä liidin virtaa. Sä testaat erilaisia variaatioita siinä sun markkinointiprosessissa ja mittaat niiden tehoa jatkuvasti. Ja sä investoit rahaa markkinointiin ja mainontaan. Mutta muista, älä koskaan rakenna sun asiantuntijabisnestä pelkästään puhelinprospektoinnin varaa, vaikka se niin houkuttelevalta ja trendikkäältä ja sellaiselta ihastuttavalta vaihtoehdolta, sankarilliselta vaihtoehdolta kuulostaakin. Okei, tässä ajatuksia ja nimenomaan omien kokemuksien pohjalta. Jätä kommentti, kerro mitä mieltä oot. Toivottavasti saadaan hyvää keskustelua aikaan.